terve vuo. Suurta suosimattomuutta suonne, että nämä olut testit jatkuu nyt tuossa jälleen kerran. Ja nyt otan suuren riskin tässä testissä, mitä minä yleensä ottaa koneen lehteen lukena, niin nyt on kodin pellervo. Mä oon huippuriski. Joo, ensimmäisenä oluvena, tai tämän iltaisena oluvena on puumala olut, vaalea luo. Tuon, jännän näköinen pupe. Puumala olut. Me suikulaa pullo. Onko tämä puumalassa tehty? Valmistusaineet, luomuohra, mallas, missä tämä on tehty? Voisiko olla niitä olisi puumalassa tehty? Luomu. On niin pienellä, että en niin. Saattaa se olla ehkä. Oiva pattes. Maistetaanpas puumalaa olutta. Saimaan juomatehtaan, puumalaa olutta. En muista onko, en varmaan ole tämmöistä, ainakin tämmöistä pulloa on. Pääs se vaahto. Voimakkaasti vaahtoava olut on kyllä. Tuolla tavalla. Käyvän luuttuakin. Voimakkaasti vaahtoavaa oluuko. Nyt kun tässä nyt pyyhin luutulla, siihen minä voin nuotattua. Enpä taas järki oli tuota liian hijas. Voin nuota enimmät oluvat tuosta. Ei se nyt, se on luutussa. Kello äikyttää, se on tuo joka ikinen tunti aina äikyttää. Jotta tiet, niin kello äikyttää. Äikytään nyt, niin jatketaan sitten. Kas tuo. Tuossa on muuten tuo... Kova pitää lukki. Tuossa on tuo... missä nyt oli siellä, niin että uhoja oli, niin se on se ukko. Perkele, missä se on? Sivu 50. Valo Pudasjärvellä, tämä on se. Niin. Atte ja Toini Särkelä, tämä on se UFO-ukko. Mä olin Pudasjärvellä, kun aikoin 70-luvulla oli UFO-kuumen, niin tämä on, että UFOja näkivät hirveästi, niin Tämä on just se mies on tämä. Tuo pitää lukke tuo juttu. Se pääsi nyt sattukin mukaan. Niinpäs on. Otetaanpas nyt kunnon huikka tästä. Voimakkaasti tosiaankin vaahtoa. Aika mieto on. Vähän ensin tuntuu semmonen vähän kitkerähkö, mutta sitten jääb semmonen mietomaku suuhun. Tosiaankin aika voimakkaasti vaahtoo. Joo. Ei ole niin ätäkkä kuin niin kuin minä olen joskus sanonut, niin on semmoinen mukavampi, on semmoinen pehmytmakuinen olu. Ja tämä on aika lähellä semmoista
voisiko sanoa kohtuu hyvää, kohtuu semmoista, joku olut oli, joka oli hyvin vielä pehmeämpi. Tässä on pikkusen jääb niin kuin tuon kullaksi jälkeen semmoinen vähän kitkerän maku, mutta se laimenoo äkki. Sitten jääb semmoinen maltaan oluen maku. Noin. Kohan tämä pallatuspullo? Ei ehkä ole. Eiku on. 10 senttiä on pantti. Niinpäs on. Ei ehkä sanoisin, jotta ei tämä saa puumala ollut vaalea luomu. Täys mallas lager. Ei ihan parhaiten veroinen, mutta kohtuu semmoinen pehmeä makuinen olut. Hiukan on kaikissa oikeastaan noissa olussa vähän on nyt semmoinen kitkerä maku tullut siitä. Näin. Pitäisi olla semmoinen pehmyt, mutta se on makuasia. Vähän semmoinen pilsnerin makuinen. On tämä. No niin. Ei ihan kärkikaartin piäse, mutta sanotaan ihan ok olut. Mutta jää vähän semmonen kirppeä, semmonen vähän kitkerähkö maku, josta en pidä oikein paljon. Mutta niin kuin laimennoo nopeammin kuin muutamalla muulla oluella se kitkerä maku. Mutta on kuitenkin olemassa siellä. Siellä jossain paikka rauhallinen. Joo, mutta nyt minä luen nyt jää lukemaan tämän lehti. Tämä lukkee tuo Särkelän juttu. Mä oon joskus telekkarissa ja sitten katsoin videolta, tai tuota YouTubesta, niin Atte Särkelän. Kahtoiko mielenkiintoisia juttuja kertoo. Just siitä 70-luvulla sille oli tuolla Pudasjoilla niin iso syötteellä siellä syötekylällä, niin siellä kun on niitä uvoja lenteli, hirvetin lenteli ja hirvetä juttuja lehdessä, hymylehdessä taisi olla silloin. Kansakunnan kuvasi Amerikasta tuli kamera ja kuvasivat sillä, kun ne oli semmoisia valoja lenti hirveästi taivaalla. Näkivät niitä kirkkaita valoja ja kaikkein hirveet. Semmoista. Voi. On se sitä. Semmoinen on. Ei auta itkumarkkinoja alkaa.